luulen, että kaikilla suomalaisilla on joku mielipide postista. Ja me tiedetään, että meidän ala on ollut ihan valtavan ison murroksen keskellä. Se, mitä moni ei tiedä, on se, että me ollaan tehty valtavasti töitä vastataksemme tähän muutokseen. Ja siitä on syntynyt tosi siistejä juttuja. Kaikkialla puhutaan digitalisaatiosta, ja me ollaan postilla nähty ihan paraatipaikalta, että mitä se tarkoittaa. Tämä tarina on ihan pakko saada kerrottua.